Ai moi! Tervetuloa tänne. Meillä on täällä erikoisvieras tänään. Elikkä Jaakko Hietarinta Kololle.fi Openin voittaja. Voittaa myös muita asioita, kuten huomataan, eli ihan voittajaluonne kyseessä. Jaakko, kerro sinut tähän vähän alkuun, että miten ensinnäkin sä valmistaudit tähän Kololle.fi Openin noin yleisesti ottaen? No mä kävin leikkaa tukan pois. Luulen, että sillä oli aika iso merkitys, niin kuin henkisesti. Ja sit mä yritin, teemanahan oli kuitenkin old school golf. Mä yritin vetää niinku tosi hyvä kuosin päällä. Se oli kans yksi sellainen juttu. Otin vanhan backin naftaliinista ja koitin löytää sellaisen old school fiiliksen. Siinä oikeastaan se henkinen valmistautuminen. Jos niinku lyönnistä, niin mulla oli kaksi edellistä kierrosta, joka aivan jäätävän huonoa golfia. Mut mä tulin hyvissä ajoin sinne maskuun ja pidin rangeilla hyvät lyöntisetit ja vaikutti siltä, että voisi tulla tulosta. Lyönti oli ihan hyvässä kuosissa ja lähipelikin oli ihan ok näköisesti harjoitusalueella. Eli mitäs toi peli seuraa? Oliko siitä enemmänkin hyötyä vai haittaa vai? Varmaan hyötyä oli, tietenkin. Meillä oli tosi hyvä flightti. Siinä oli Halmettajan Pasi ja Lauri Lapa Lehtonen. Et meillä oli niinku, vähän kirittiin siinä toisiamme koko ajan. Ja oli hyvä läppää, heitettiin siihen ja kehuttiin ja kannustettiin toisiamme. Niemisen Lauri nyt piti olla siinä neljäntenä, mutta ilmeisesti oli mennyt toi edellinen ilta vähän venähtänyt tai jotain muuta. Tiedä mikä siinä oli. Näitähän sattuu. Hän ei näkynyt sitten. Jori Mäkiroi tyyppisiä myöhästymisiä sattuu, jos ei kato kelloa. Missäs me nyt ollaan? Me ollaan nyt Rymättylässä tässä, pieni metsällä. Mikä meillä on löytynyt täältä, joku fungus? Me ollaan kaikki niin huonoja. Seinästä, että mä en oikein tiedetä, mutta siis tää näyttää siltä, että se voisi olla niinku ihan ok. En tiedä, kummat kertaa pitää keittää, että se voi syödä. Se on se ainakin sieni. Sieni se on. Se on. Mites tähän golfiin liittyen vielä, niin saiko se siitä jonkunlaista pientä lisäpontta, koska meillä kuitenkin on tää legendaarinen Halmeen hevoset videoblogi, mitä eräs ammattivedonlyöjä tekee, niin saiko se siitä vielä lisävirtaa vai mikä se luo? No joo, kyllä se oli sellainen, ei se tuonut mun niinku mitään paineet niskaan. Et mä olin ehkä enemmänkin silleen, niinku, että okei. Et ainakin yksi ihminen uskoo muuhun. Kesän korkean paikan leirit tuolla Monte Blancossa on auttanut vissiin aika paljon tähän niinku hapeuttokykyjä yleisesti ottaen tähän niinku fokukseen. Hemoglobiiniarvot on ehkä jopa liian korkeat. Niin, että ylikuntoakin voi olla havaittu. Mut onneksi ei ollut mitään testejä vaivaa. Hieno homma. Hyvät naiset ja herrat, Jaakko Hietarinta. Otetaan tatti taskuun. Näin tehdään. Kiitos.